täytyy taas vähän odotella, kun poika lopettelee kohta tässä. Ollaan vähän kesäloman tunnelmissa tämä Kaitsu herran kanssa. Kiitoksia, Kaitsu. No niin, jaha, yleisönä meillä on täällä nyt sitten, se oli tämä merisotakoulun keittiöhenkilökunta. Ei kun ketä sitten olittekaan, sanoppa suuestaan. Reserviupseerikurssi, ja mikä numero? 105! Pitkälle ovat numerot opetelleet siellä. No, sitten raikuvin aplodin esittelemme herra Seen. Ja odotellaanko tuo? Hyvä, nyt ei tarvitse taputtaa enää sitä, kiitos. Nyt, kukas tämä herra Seen on? Pihanta Timo Kannuksesta. Kannuksen miehiä? Kyllä. Mitenkäs Kannukselle nyt on lähtenyt tämä juhannus käyntiin? Ei se vielä ole tartanut, mutta kyllä pikapuoli. No kyllä, on myöhässä teilläkin tuo juhannus. Ei niin, mutta sitä paremmin mennään. Niin, sitä paremmin mennään. Niin. Tervetuloa tänne. Kiitoksia. Niinhän se on. Ja sitten herra B-päivää, mistä päin? Savonlinnasta. Savonlinnan miehiä? Kyllä. Kesä on nyt niin kuin pitkällä teillä? Kyllä on. On, jaha. Ja sitten on tämmöistä, onko tää tämmöinen niin kuin juhannusmorsien hakureissu vähän? No vähän siihen suuntaan. Vähän siihen suuntaan. Hienoa. Entäs A? Jari Vantaalta. Jaha. Minkälainen olo on nyt sitten Vantaan miehellä? Särmä. Aha. No. Ehkä siirryn tän. Oi. Easy, pikkusen vois vähän siellä rohkaista tyttöä. Jää, mä arvasin. Olisiko susta kiva olla juhannusmorsian? Kyllä. Olisiko? Mistäs päin oot lähtenyt? Kauhajoelta. Kauhajoen tyttöjä? Mhm. Siellä on kans sitä varuskuntaa ja lentäjiä koko Kauhaja. Kauhajoki. Se on Kauhava. Onko se Kauhava? No, se oli melko lähellä. Kauhajoki. Niin se on se. Mitä on se suurempi paikka kuin joo, tämä? Joo, se iso lusikan pitäjä. Iso lusikan pitäjä. Onko sulla kauheasti nyt kysymyksiä sitten? No tää yksi sivu täytyy. Yksi sivu täytyy. Meinaatko, että tuolla me nyt sitten hoidamme tämän kyllä kotiin? Eihän me ruveta muuta kuin kyselemään. Siitähän se lähtee käyntiin. No niin. Mikä on sotilasarvosi ja olisitko valmis menemään YK-joukkoihin? Olen kaartilainen. Eli tavallinen sotamies, ja olisin valmis menemään. Sä lähtisit vähän tuonne Afrikan puolelle käymään? Kyllä. Entäs B? Korporaali, ja olisin valmis. Olit valmis, säkin lähtisit käymään etelässä? Kyllä. Tykkimies, ja olisin valmis lähtisit. No, täällä on nyt kyllä koko. Tiedätkö mitä nyt? Näiden kysymysten perusteella meidän pitäisi näin Juhan, kun sanot sitten päättää.